Jälleen on torstai-ilta ja saunassa istutaan ja ideoita ja ajatuksia pyörii päässä, niin annetaan niiden lentää, niin pääsette kuuntelemaan. Tällä kertaa meillä olisi aiheena tämä YouTuben uusi mainos tai partnerikäytäntö. Eli muthan tosiaan nyt viskattiin tässä eilen, vaiko toissapäivänä jo, ulos siitä järjestelmästä, eli mun videoilla tässä heti alhaalla ei pitäisi olla enää mainoksia. Jos niitä on, niin ilmoittakaa ihmeessä. Vaatimukset olisi aika kovia. Mulla pitäisi olla vähintään 1000 tilaajaa. Suomessa se on tällaiselle peruskanavalle oikeastaan, tai ei niin peruskaan kanavalle, vaan vähän tämmöiselle ei joka päivä päivityksiä tapahtuvalle kanavalle, niin se on melko sulla mahdottomuus saada. Ja sit siinä oli vielä, että niitä katseluminuutteja pitäisi olla kertyneenä aika reilu määrä. No, mä veikkaan, että mulle sitä 1000 tilaajaa on ihan heti tulossa, mutta se minuuttimäärä siinä saattaa kyllä täyttyä. Mutta se, mitä mun piti tästä sanoa sille, eikä niinkään valittaa siitä, että nyt lähti mainokset ja hirveät tulot lähti ja näin poispäin. En mä siinä tienannut hirveästi. Mutta se oli ihan kiva, että mun suunnilleen jouluun mennessä, että aina niin kuin vuoden loppuun mennessä, niin mulla oli täyttynyt se 70. Siellä on $70 ja sitten sen, kun se summa täyttyy siellä AdSense tilillä, niin ne lähettää sen sitten pankkitilille. Ja se kyllä nyt niin kuin parin vuoden aikana niin näin kävi, että tuli jouluksi ihan kivasti vähän niin kuin tämmöistä bonuslahjarahaa. No, okei, nyt on mainokset poissa. Ja se tarkoittaa tällä kanavalla lähinnä sitä, että tämä on paljon, sanotaanko, avoimempi jatkossa. Eli nyt ei hirveästi enää tarvitse oikeastaan varoa sitä, että minkälaiset videomatskuu tulee, koska kun me oltiin partnereita tässä näin, niin YouTuben kanssa, niin YouTube lähinnä saneli ehdot siitä, että mitä mun kanavalla voi olla, jos mä haluan siis, että mä olen partneri edelleen. Ja nyt sitä vaaraa ei enää oo. Ja nyt voi alkaa tulla mitä hauskempia videoita. Saattaa tulla melko jänniäkin, ehkä kännivideoita mahdollisesti. Mä en kyllä tosi enää juo hirveästi, mutta jos niitä tulee, niin niitä voi nyt sitten tulla. Ettei se jää nyt sitten vaan parin ihmisen katseltavaksi nekään päivitykset. Tämmöistä hauskaa kyllä varmaan on tulossa live-lähetyksiin entistä enemmän, koska ei hirveästi tarvitse varoa sitä, että tuleeko musiikkia taustalla ynnä muuta. Et esimerkiksi jos baari ilta on, niin saattaa tulla liveä. Ja siis lähinnä tämmöiseen, no ainakin alkoholiin liittyvää, niin paljon vapaampaa meininkiä tulee olemaan. Ja tosiaan, ettei tarvitse varoa, jos tulee jotain kirosanoja tai saatan puhua politiikasta tai mistä tahansa, niin vaikka maan järjestyksistä, mitkä muuten oli kielletty, jos halusi videoihin sen mainokset, niin sä et saanut puhua luonnon katastrofeista. Niin saatan niistäkin puhua nyt sitten jatkossa. Eli tää on vähän tämmönen niinku katsojalle päin mahdollisesti voitto ja no rahallisesti. Mä en tuu täällä hirveästi tienaamaan, ellei mä nyt sit saa jotain sponsseja. Tietenkin se on aina mahdollista. Varsinkin noita tietokonehommia, niin saattaa valmistajat lähetellä testiä. Tai siis onhan ne nyt tasaiseen tahtiin niitä lähetellytkin erilaisia laitteita, unboxingia ja näin poispäin. Se ei varmaan niinku muutu tässä yhtään miksikään. Kyllä mä tästä niinku edelleen saan jotain muutakin kuin vaan sitä, että mä lähetän sanomaani ihmisille. Joo. Eikä tässä meillä on tällä hetkellä, mä oon ottanut tähän puhelimeen tämmösen lämpömittarin, niin prosessori on tällä hetkellä 59 asteena, eli toisaalta ei tässä ole mitään hätää. Tää hyvin pystyy niinku 80-kin vielä niinku ihan vallan mainiosti, eikä varmasti mene kiinni siinäkään kohtaa, vaan +3 on siis nyt puhelimena, ja nyt mä muutenkin tätä kuvaan 720p:llä, ei pitäisi tulla mitään senkään
senkään takia niin tota, on ihmeellisiä lämpöhalvauksia. Nyt se on 60. Mut joo, tosiaan niin ei, en mä tiedä, siis jotain erilaista. Muistakaa, jotkut ainakin muistaa varmasti ne mun ensimmäiset vuodet, niin tota, ne oli aika vapaita, oli kännäilyä ja oli sellaista, mitä silloin nuorena hulluna tuli tehtyä, niin tota, niitä oli silloin paljon niitä videoita. Ja silloin mun kanava oikeastaan niin kun lähti nousuun, siitä tykättiin ja tilauksia tuli paljon. Ja silloinhan se tilausjuttu ei ollut kova, että tota, sanotaan näin, että mä olin usein YouTube Suomen etusivulla, että sieltä sitten tuli katsojakertoja, että siellä kun te menette noihin vanhoihin videoihin, te näette sieltä, niin kun, että siellä voi olla 10 000 katsomiskertaa ja näin poispäin. Että kyllä siellä on näitä hyviäkin videoita, NS-hyviä videoita. Niin, sitten heti kun mä menin partneriohjelmaan, niin tota, mun piti oikeastaan lopettaa kaikki semmoinen törttöily ja kanavan tilausmäärät pysähtyi oikeastaan. Se oli pitkän aikaa jossakin 300 ja nyt se on jossain 470, että tämä niinku, tietotekniikkaväki ilmeisesti alkaa löytää mua, että ne sitten tota, no, ne tykkää tota, ladata, tai siis anteeksi, katsoa ja näin poispäin. Mutta varmaan tulee nyt sitten paljon tätä rennompaa materiaalia jatkossa ja tota, mä en nyt mitään Patreon-tiliä ole tekemässä, että en rupee teiltä tota, niin pummimaan rahoja, että nyt pitäisi laskut maksaa. Että mä hoidan vielä ihan sillä perinteisellä työnteolla. En ole koskaan YouTubea pitänyt yksinään niin pelkkänä tulolähteenä. Että se on ollut pelkkää tällaista hauskaa, no hauskaa ja hauskaa, mutta niin tämmöinen niin ekstra kokeilu. Koska eihän ne summat oikeasti isoja ole. Että jos mä oon sen vuoden aikana saanut sen 70 täyteen, niin ja YouTube nyt on oikeasti siitä kärsimässä, niin sallittakoon se heille ja olkaa he sitten näyttämättä niitä mainoksia minun kanavalla. Ei tässä sen ihmeellisempää. Toki tämä video varmaan voinut olla paljon vauhdikkaampi. Mä olen saunassa istumassa kakkoslauteella, koska tota, tämä puhelimen takia. Ettei se nyt ihan liikaa kuitenkaan kuumene. Ja tossa olisi kyllä hyvä laude vielä, missä voisi ne löylyt heittää, ja niin mä taidan tehdäkin, mutta mä kyllä suljen tän nyt, että tässä videossa en laita. Mun oikeasti muuten palaa sormet. Tää on oikeasti aika kuuma. Vaikka tässä onkin tätä tota, mikäs puu tää nyt oli? Rosepuu tai joku tämmönen näin, niin tässä OnePlusin ympärillä tämmönen kotelo. Instagramista voitte käydä katsomassa, se on siellä kuvattu joskus aikoinaan. Mutta joo, täältä tähän.